Hutchinson Toro. Enduro-rengas, tai tarkoitettu Aggressive XC tai Enduro-käyttöön. 29,35 tai vaihtoehtoisesti 57-622. Kuvion leveys tuosta noin pikaisesti mitattuna noin 52 milliä. Noin 14 senttiä koko rengaskankaan leveys. Aika optimistiset ilmoitukset renkaan kyljessä. Grammaa. Enduro-renkaalle vanteeksi Ride Trace Enduro. 29 mm sisäleveä alumiinivanne. Pyörimissuunta merkattu tällä päin eturenkaana. Rengas koko matkalta tuohon pinnauraan. Mä sais ensimmäistä puolta renkaasta vanteelle. Kokeillaan rengasraudalla. En mä kyllä ikinä ensimmäistä. Ensimmäinen reunanauha on vanteella. Se on tuossa pinnaurassa. Ei ole enää lokotkaan venttiilin kohdalla. Siihen jää neljäsosa vanteen kehästä, mitä ei saa käsin paikoille. Ei, se lähtee toiselta puolelta saman verran. Pitkähkön väännön jälkeen mä sain tämän renkaan nyt kuitenkin vanteelle. Sitten täytyisi kokeilla, että saako sitä millään nousemaan ylös. Aloitetaan ne vaikka laittamalla kuulosuojaa. Sitten vettä tonne. Hei, sehän on vanteilla. Kyllä varmaan ihan rengas tulee. Odotan innolla sitä hetkeä, kun tää täytyy ottaa pois vanteelta. Sitten mitataan. Runko on 56 milliä. Eihän se roku millin luvatusta. Nappulat 52 milliä. Tää on varmaan tarkoitettu jollekin vähän kapeammalle vanteelle. Profiili ei nyt näytä niinkään huonolta. Tommoseen hitaampaan ajoon. Reunanappulat tulee aika aikaisin vastaan. Kuvio on sen verran, että kyllä tällä varmaan talvella voisi ajaa. Ei ollut helpot asentaa.